niin, tervetuloa taas Herrasmies-kerhoon edustajat Rostila ja Kaleva. Kiitos. Kiitos. Vakio kokoonpanolla mennään ja mun nimi on Roni Arvonen ja koska olette viimeksi tehnyt lumihenkilön? Koskaan tehnyt. Mä oon aina tehnyt lumiukon. Sama täällä. Se oli tämmöinen, rehtori kommentoi, että meillä on lumihenkilöiden tekeminen sallittu tai jotain. En ole myöskään koskaan tehnyt mustaa lumiukkoa. Mutta voin kertoa, kun joskus, en muista vaikka kolosluokalla, kun tehtiin lumiukko, niin se porkkana laitettiin silleen, että se oli ihan varma, että se on ukko. Mutta eikö toi tavallaan syrjivää? Siis, että siihen pitäisi saada joku kiintiö sitten niin kuin mustillekin lumiukoille tai henkilöille. Niin pitäisi. Ja siis lyhyille lumiukoille, vammaisille lumiukoille, siis kaikenlaisia erilaisia lumiukkoja niin pitäisi tehdä. Lumihenkilö. Tai miten jos vaan otettaisiin niinku terve järkikäyttöön ja puhuttaisiin lumiukoista ja tehtäisiin niitä niin kuin ennenkin on tehty. Oho, aika rasistista. Onko se vähän niin kuin liian raju ajatus? Ehkä se on liikaa vaadittu. Lumihenkilö. No kyllä, ja tekin voitte jälkikasvulle opettaa nyt, että lumihenkilö. Ei me opeteta. Ei. On niinkään sitä. Ei. Me ollaan taantumuksellisia ja todetaan, että nämä on ukkoja ja laitetaan silinterihattu päähän ja sillä hyvä. Joo. Se on oikein. Mutta mitä? Ukrainassa on nyt ilmeisesti rauhanprosessi aika pitkällä ja siellä on EUn yli on yllätys vähän kävelty. Taas kerran. Ehkä tämmöinen tietynlainen trendi. Tässä on ollut yksi asia, mikä itsellä on tullut mieleen tästä kokonaisuudesta on se, että ehkä tässä on Yhdysvalloilla sellaista siis neuvottelutaktiikkaa siinä mielessä, että kun heillä on kuitenkin ne pelimerkit sekä siinä sotilaallisessa avussa, että sitten toisaalta nyt vähän niin kuin se neuvotteluyhteys Venäjälle, aloite on niin kuin heillä, niin mulle tulee itselle vaan mieleen se, kun tässä on niin monta kertaa niin kuin kuluvan vuoden aikana nähty se, että Yhdysvalloilta tulee joku liike tai lähentyminen neuvotteluihin, ehkä vähän Venäjänkin suuntaan, ja sitten Euroopassa keskitytään jotenkin aika hysteerisesti niin kuin kauhistelemaan sitä, että nyt tämä tehdään ihan väärin. Ja totta kai, mehän nähdään, että siellä on paljon semmoisia elementtejä, että eihän niistä voi kukaan oikeudentuntoinen ihminen olla sitä mieltä, että näinhän tämän kuuluisi mennä. Mutta fakta on kuitenkin se, että Yhdysvalloilla on se aloite tässä, ja jos EUn ja Euroopan maiden reaktio on aina vaan se kauhistelu, koko tämä 4 vuotta, kun tätä sotaa on käyty, eikä se, että me yritettäisiin tehdä sellaisia ratkaisuja ihan siis perusasioista lähtien, joka antaisi meille uskottavuutta sekä siis Ukrainan tukemiseen että Venäjän uhkaan vastaamiseen noin muutenkin, niin silloinhan me voitaisiin aktiivisesti tehdä oikeita asioita. Sen sijaan me kauhistellaan sitä, että USA tekee nyt asioita väärin. Ja vielä siis se syy itse asiassa, jos mä mietin hiukan, en tiedä onko oikea sana kyynisesti, mutta Yhdysvaltojen nykyisen hallinnon, niin kuin me tiedetään, että siellä on tämmöinen aika voimakaskin ulkopoliittinen uusi linja siitä, että halutaan vähemmän pyöriä ja puuttua maailman eri konflikteilla. Niin tämä niin kuin America First-tyyppinen linja. Niin kyllä mä luulen, että he myös pystyy vähän kalkuloimaan sitä, että ensin tehdään tässä kohtaa tämmöinen ulostulo, sitten vähän odotetaan. Ja ajan mittaanhan väittäisin, että Euroopassakin se suuren yleisön ja ehkä vähän poliittistenkin päättäjien niin kuin parhaat paukut siihen vastustamiseen diplomaattisesti ja muutoin, niin nehän kuluu, koska me aina ikään kuin vaan ruvetaan siihen kauhisteluprosessiin, jos saatte kiinni ajatuksesta. Joo, kyllä mä saan kiinni tuosta hyvin, mutta eihän tässä eihän tämä mikään kauhean uusi linja ole Yhdysvaltain hallinnossa. Et toki Trump tekee sen niin kuin hyvin näkyväksi ja sanoo, että Eurooppa on lainannut turvallisuutta Yhdysvalloilta maksamatta mitään siitä, samoin Kanada. Mutta kyllä tämä sama niin kuin ajatus on ollut siellä aikaisemmissa hallinnoissa, Bidenin aikana, Obaman aikana, jo aikaisemminkin, että kyllähän Yhdysvaltoja harmittaa se, että Eurooppa on toisen maailmansodan loppumista lähtien. Me ollaan puhuttu näistä rauhanosingoista täällä, että miten niin kun ei joudut laittaa rahaa tänne turvallisuuteen, siis puolustukseen, että miten paljon siitä on tullut hyötyä taloudellisesti. Ja sitten me ollaan tämmöisiä niin kuin yltiöliberaaleja pasifisteja ja ollaan sitä niin kuin tavallaan vähän jopa niin kuin ylimielisesti Yhdysvaltain suuntaan osoitettu, että me ollaan niin kuin parempia kuin mitä he on ja naudeskeltu. Ja nyt sitten Yhdysvalloilla on tullut semmoinen, että okei, tämä saa nyt loppua, että niin kuin katsotaan, että mikä se homma on. Ja mun mielestä se on niin kuin mä ymmärrän sen hyvin, että miten Yhdysvallat ajattelee
Eihän se hauskaa ole, mutta eihän Eurooppa ole mikään peluri tässä kentässä. Et mehän ollaan niin kuin hyvin hajanainen maanosa. Jos Eurooppa oikeasti tulisi yhteen ja EUhan olisi niin kuin taloudellisesti aivan, siis Kiina ja Yhdysvaltain verrattavissa niin kuin aivan niin kuin kärkipelureita maailmassa, mutta kun me ei olla yhtenäinen, niin edelleenkin se Kissingerin kysymys, että kelle pitää soittaa, jos soittaa Euroopalle, niin se on hyvä kysymys. Kelle soitetaan? Ei ole ketään sellaista, joka pystyisi niin kuin puhumaan Euroopan äänellä. Macron haluaa sitä tehdä. Hänellä on sisäpoliittisia ongelmia. Starmer Iso-Britanniassa sama homma. Hän haluaisi tehdä sitä. No, Brexitin jälkeen niin he ei ole EU:ssa mukana. Ehkä Merz voisi olla sellainen, mutta hänelläkin on vähän niin kuin kädet sidottuna siinä omassa koalitiossa, että ei niin kuin Euroopalla ole sellaista yhtä ääntä, jolla puhuttaisiin, niin sitten me ei olla niin kuin voimakas peluri. Me ollaan niin kuin vähän siinä takapenkillä ja katsotaan sieltä, että no mihin suuntaan nyt mennään. Joo, ja siis jos miettii vielä laajemmassa kuvassa, niin se ajatus siitä, että EU olisi ollut erityisen onnistunut tämmöinen rauhanprojekti, mihin itse asiassa meidän toiseen aiheeseen liittyen Nalle Valeruski lyhyesti viittasi tuossa viikonloppuna, niin sekin on vähän kyseenalainen, koska vanhaa viisautta lainataksemme, että jos haluat rauhaa, niin täytyy valmistautua sotaan ja Euroopassa ja erityisesti Euroopan unionissahan on tehty juuri päinvastoin. Eli on menty juuri tämmöisellä yltiöliberaali haihattelulinjalla, jossa on sitten vaan ehkä uskottu siihen, että jos Euroopan sisäisesti rakennetaan riittävän määrä esimerkiksi taloudellista keskinäisriippuvuutta, niin sitten meidän ei tarvitse enää laittaa näihin vähän tämmöisiin vanhanaikaisiin pyssyihin ja tankkeihin ja muihin asioihin, joilla tosiasiassa sitten kuitenkin ostetaan se kova turvallisuus. Näin se on. Totta kai siinä on se, että niin kuin Saksan ja Ranskan välillä, Britannian välillä ei ole syntynyt sotaa. Sehän on ollut siinä se idea, mutta sitten tämmöiset autoritaariset maat, niin kuin esimerkiksi Venäjä, me kuviteltiin silloin 90-luvulla, ja mä olin itsekin syyllinen siihen, mä kuvittelin sitä samaa itsekin, että Venäjä kehittyy tämmöiseksi liberaaliksi oikeusvaltioksi, demokratiaksi, eikä sitten kehity. Ei venäläiset halua samoja asioita kuin eurooppalaiset. Ihan niin kuin arabit ei halua samoja asioita kuin eurooppalaiset, eikä muutkaan. Kiinalaiset. Niin, että se oli tämmöinen niin kuin, se oli sellaista niin kuin 90-luvun nuorisuomalaista haihattelua, mihin nyt varmaan niin kuin, no itse ainakin voin nostaa käden pystyy virhemerkissä. Olin kyllä syylle itsekin siihen. Mutta se ei ole ollut missään nimessä vaan Suomessa, ja mä väitän, että suomalaisten vastuulla ei ole se niin kuin koko Euroopan laajuinen haihattelu. Että kyllä siinä näkyy paljon enemmän se sellainen turhanpäiväinen idealismi, ja sitten siihen tietysti kaikkien Euroopan maiden sosialistit lähti riemumielin mukaan. Ja sitten historian piti loppua Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen, mutta sitten siinä ehkä voidaan sanoa, että historia vaan hengähti. Ja nyt historia jatkuu ihan siinä, missä se tietysti aina jatkuu. Näin se on. Ja se näkyy tosi ikävillä tavoilla tietysti tällä hetkellä, että semmoinen ryhtiliike odottaa vielä itseään. Ja mä oon hiukan skeptinen siitä, että onko meillä vieläkään riittävä tilannekuva siis sen suhteen, että ehkä toinen asia, mikä on ollut tässä taustalla juuri tämmöisen liberaalin haihattelun kautta, että me ollaan annettu meidän teollisuustuotannon mukaan lukien sitten kriittiset toiminnot, puolustusteollisuutta tukevat toiminnot, niin me ollaan siis annettu niiden joko rapautua, ollaan ajateltu, että vaan, että hei, että no markkinat ohjaa minne ohjaa ja suhteelliset tehokkuushyödythän hyödyttää koko maailmaa ja me voidaan keskittyä näihin palveluihin, mitä me voidaan myydä. Mutta sitten jos se aiheuttaa sen, että keskeisestä teollistuotannosta ja puolustustuotannosta yhtäkkiä onkin Kiinassa kolminkertainen määrä ja meillä ollaan ihan kanttu vei, niin nyt sitten räpiköidään sitä uudestaan pystyyn, että meidän täytyy saada tykinammuksia, mitä sitten yhtäkkiä Venäjä ja Venäjän kumppanit, mitä musta rehellisyyden nimissä on sanottava, että Kiinakin enemmän tai vähemmän edustaa. Ja sekin on ollut semmoinen niin kuin tavallaan joillekin semmoinen järkytys, että miten Kiina nyt menikin tässä Venäjän kelkkaan, vaikka jos sitä hiukan miettii fundamentaalitasolla, niin sehän on ihan itsestään selvää. Näin se on. On, ja miten se vanha latinankielinen sananlasku menee, että civis pacem parabellum, jos haluat rauhaa, valmistaudu sotaan, mitä just sanoit. Ja mikä se oli joku Ylen Ykkösaamu vai Huomenta Suomi, missä oli tämä joku vihreä feministi taloustieteilijä, kun sanoi, että nämä puolustusmenoihin satsaaminen pitäisi lopettaa, meidän pitäisi oikeasti keskittyä siihen oikeaan ja ainoaseen uhkaan, joka on ilmastonmuutos. Se nyt ei kovin hyvin vanhentunut se ajatus. No ei todellakaan.
niin kuin ei yleisestikään vihreä vasemmistoajatukset. Ne ei vanhene kovin hyvin. Ei. Tämähän on vielä oiva esimerkki siitä, että miten tämä ilmastonmuutoshysteria on tullut vielä varmemmaksi vakuudeksi ihan tässä viime vuosikymmenen aikana oikein siis lyömään naulan siihen länsimaisen teollisuustuotannon arkkoon. Eli siis se, että jos ei siinä ollut vielä riittävästi, että me ollaan luultu, että sota on loppu sillä, että me vaan kaikkiin maihin perustetaan yksi McDonald'sin haarakonttori, niin sitten maailman ilmaston pelastamiseksi niin ainoastaan länsimaissa vedetään sitten ylitiukat ympäristö- ja päästösääntelyt voimaan. Että kyllähän tämä niin kuin mä väitän, että se on vielä vasta aluillaan se tyrmistys siitä, että kuinka pahaa vahinkoa ja pitkän aikavälin vahinkoa nämä meidän viime vuosikymmenten eri politiikkalinjaukset aiheuttaa. Niin se varmaan on. Ja kun ajattelee, että kuinka paljon Kiina avaa näitä uusia kivihiilivoimaloita, Intia, niin eihän mitään niin kuin Euroopan, vaikka me lopetettaisiin kokonaan päästäminen, Eurooppa niin kuin kokonaisuutena lopetettaisiin, eihän sillä ole mitään merkitystä. Se on niin kuin, tämä jollain tavalla me niin kuin kuristetaan itseämme. No ihan niin kuin Nalle Wahlroos sanoi siinä ykkösaamussa, että tämä on niin kuin, että täytyyhän meidän täälläkin elää. Täytyyhän me olla kilpailukykyisiä. Että eihän talouden tehtävä ole niin kuin kerätä veroja tai kurjistaa, vaan niin kuin tuottaa hyvinvointia. Että tämä on jotenkin niin kuin, mutta meillähän nyt on tämä vihreä liike tietenkin, ja no jäljethän johtaa syltytehtävällä siinäkin. Siinähän oli Saksan vihreä liike, niin siellä oli vanhoja natsipuolueen jäseniä ja sitten Kremlissä tuli tukea siihen, kun se perustettiin, että onhan se selvää, että mikä heikentää Eurooppaa, niin sehän on näille tietenkin Kremlille hyvä juttu. Mutta Atte, kato, sä et nyt tajua sitä, että kun me näytetään Suomena mallia, miten ollaan ilmasto nolla, niin sitten Kiina ja Venäjä, nämä kaikki isot teollisuusmaat, jos nyt Venäjä on iso teollisuusmaa, ne innostuu tästä. Ja sitten meidän, niin kuin, taas on Suomi koko ajan suurempi. Ehkä sulla on mennyt tämä ohi. Tämä on varmaan mennyt mulla ohi kyllä jo, ja sitten me samalla otetaan sieltä Afrikasta väkeä tänne kuluttamaan lisää. Kun meidän pitäisi niin kuin vaan sanoa, että hetkinen, että väestörehdys Afrikassa, niin hillitään sitä, eikä niin, että tuodaan sieltä tänne väkeä. Ja sitten se Kiinan tämä temutus, eikö se ole hauskaa? Tai ei se ole hauskaa. Ensin verotetaan ostovoima ihan nollaan, tuloveroille etenkin alvilla. Ja sitten sanotaan, että kuluttakaa vastuullisesti. Mä oon ihan varmasti samaa mieltä, mutta kun ei meillä ole silleen oikein varaa. Minkä lisäksi just tämä, mitä puhuttiin äsken, että on se uskomatonta, että raha, turvallisuus ja energia ei ollutkaan ilmasta, vaan yhtäkkiä sähkö maksaa. Yhtäkkiä pitääkin panostaa turvallisuuteen. Suomihan on sitä tehnyt aina tosi hienosti, minkä lisäksi yhtäkkiä rahalla on korko. Niin, ne ei tämmöisiä uutisia, niin. Ihmeellisiä uutisia, että on korot olemassa. Tuossa oli yksi sukupolvi, joka niin kuin tavallaan tuli aikuiseksi siinä maailmassa, missä korko oli nolla. Ja kuviteltiin, että tämä on niin kuin normaali tilanne. Mä oon 46-vuotias, niin kyllä mä nyt muistan sen, että ei se ole normaali tilanne. Kyllä joku korko täytyy olla, mutta oltiin käymässä tuossa ulkoasiainvaliokunnan kanssa tuolla Yhdysvalloissa. Anteeksi, jos on vähän väsynyt tässä 1,5 vuorokautta, sitten tultiin takaisin ja vähän jetlagia vielä, mutta kyllähän se niin kuin tavallaan on jännä huomata se, että miten Yhdysvalloissa kaikki, siis me tavattiin senaattoreita, me tavattiin edustajahuoneen jäseniä, aikaisemmin kun käytiin siellä, niin saattoi käydä niin, että ei nyt ollut ihan hirveästi aikaa niin kuin tavata heillä, että saattoi tulla ja mennä. Nyt ei ollut mikään kirja lähteä pois, vaan kaikki halusivat tavata suomalaisia, mutta se idea, mitä he sanoivat, oli se, että Suomi on hoitanut hyvin tämän puolustushomman. Eli me ollaan niin kuin aina ymmärretty se, että maailma ei ole semmoinen pullantuoksunen, semmoinen niin kuin, no niin kuin mä sanoin tuossa 90-luvun tämmöinen nuorsuomalainen ajatus siitä, että Venäjä tulee mukaan tähän ja sitten on niin kuin, ei tarvitse varautua sotaan enää, vaan Suomi on aina varautunut siihen laajamittaiseen hyökkäykseen ja se on nyt sellainen, mikä ne sanoi se Yhdysvalloissa, että tämä on tosi hieno juttu. Ja meitä arvostetaan siitä, mutta kyllähän Eurooppaa siellä katsotaan silleen, että ei Euroopalla ole mitään sanansijaa missään pöydässä. Yhdysvallat sopii Venäjän ja Kiinan kanssa. Ja Eurooppa on sitten vähän kattelee takapenkät, että mitä nyt tapahtuu. Ja se on niin kuin periaatteessa meidän omaa syytä, tai Euroopan omaa syytä. Ei Suomen omaa syytä, mutta Euroopan omaa syytä. Muistan Charlie Kirk vainaa sanoi näin, että musta hassu sanoi, 93 kaveri sanoo vainaa, mutta ei siis mun kaveri yleisesti. Niin, Charlie Kirk sanoi näin, että mitä se meni se joku twiitti, että oh Finland, those Russians tai jotain. Että se Charlie Kirk pohti ja ehkä Atte tiedät tästä enemmän, että pohtiiko Yhdysvallat, että suomalaiset on venäjämielisiä. Se voi olla totta, koska meidän hallinto on, sanotaan 71-2000, no koska Tarjan kausi loppuu. Meidän hallintohan on ollut aika venäjämielinen, liian venäjämielinen.
Mutta sitten kansa, niin me ei ole kyllä kansana ihan hirveän venäjämielisiä ollut pois lukien taistolaisuuden aika. Tai mitä sä oot mieltä, miten jenkit näkee? Oli tosi pieni porukka, joka oli. Että niin. Mä luulen, että se varmaan tuossa NATO-jäsenyyden myötä niin kuin muuttui se käsitys siellä Yhdysvalloissa. Eli silloinhan Suomi niin kuin tavallaan tuli sinne, valitsi sen puolensa. Ei oltu enää aidalla tai kuviteltu, että me voidaan niin kuin istua siinä aidalla. Vaan sen jälkeen niin kuin se Amerikassakin tuli semmoinen ajatus, että nämä on niin kuin meidän kanssa samassa. Ja niinhän me ollaankin nyt liittolaisia. Niin mä luulen, että se varmaan muutti sen kuvan siitä, että okei, että nyt noin niin kuin herännyt siihen todellisuuteen, että ei me voida niin kuin olla tyylistyllerö. Kaikki tietää, mitä hänelle kävi. Ehkä semmoinen asia vielä, mikä tulee mieleen tästä Ukrainan sodan opetuksista, että sen lisäksi, että oli se yleinen harhaluulo, että eihän voimapolitiikkaa ja saati sotaa voi enää niin kuin olla ajankohtaista Euroopassa, niin ehkä se sodankäynnin tapakin ja se, että mihin asioihin on panostettu puolustussektorilla ja sen kehittämisessä. Olisi tosi mielenkiintoista itse asiassa kuulla Atelta vähän kommenttia niin kuin alan ammattilaisena. Siis siinä, että ehkä lännessä alettiin keskittyä sitten, koskee myös jossain määrin Yhdysvaltoja, niin tämmöisiin hyvin korkean suorituskyvyn asejärjestelmiin. Se, että mitä kehittyneempää, hienompaa, ehkä kalliimpaa tavaraa pystytään tekemään ja ikään kuin voittaa sitä kilpailua etua tällaisilla asioilla. Mutta sitten kun on nyt niin kuin tämän sodan opetuksista huomattu, että erinäisistä syistä myös teknologian kehityksen ja puolustus, niin kuin tarkoitan vaikka drooniteknologian kehitystä siinä hyökkäämistä vastaan puolustautuessa, niin tämähän on erinäisistä syistä ajanut sitä taistelua tietyllä tavalla takaisin sinne juoksuhautoihin ja semmoiseen kulutussotimiseen, josta jo luultiin, että eihän tämä ole niin kuin historian roskakoriin haudattua kamaa. Ja silloin siinä alkaa korostua juuri ammustarvikkeet, miehistökoko ja siis niin edelleen. Tämmöiset perinteiset niin kuin sodankäynnin elementit, epäsuora tuli. Ja varmaan tässä oli takana se, että NATOhan oli jo pitkän aikaa sitten niin kuin muuttunut laajamittaisen hyökkäyksen torjunnasta niin tämmöiseen kriisihallintaorganisaatioon. Että mentiin tavallaan jonnekin Afganistaniin tai Irakiin, jossa oli täysin ylivoima, siis ilmaylivoima, materiaalinen ylivoima, kaikilla tavalla niin kuin ylivoima. Ja se oli tämmöinen, niin kuin puhutaan epäsymmetrisestä sodankäynnistä. Eli se, että on tämmöinen jonkunnäköinen joku Taliban-liike tai joku Al-Qaida tai joku muu. Ja sitten on tämmöinen symmetrinen niin kuin tavallaan organisoitu sodankäyntijärjestelmä, armeija, joka käy sotaa tämmöistä sissiliikettä, kapinaliikettä vastaan. Ja siinä oli niin kuin kuvainnollisesti, mä oon joskus käyttänyt semmoista termiä, että niin kuin puettiin sitä ruskeita kakivaatteita päälle. Oltiin niin kuin tavallaan kriisihallintaorganisaatiossa. Ja nyt kun huomataan, että Naton pitääkin mennä takaisin siihen, että puetaan ne vihreät vaatteet. Nyt ollaankin tavallaan niin kuin sitä Venäjän laajamittaista hyökkäystä, missä panssarilautat tulee niin kuin rajan yli, niin sitä ollaankin torjumassa. Niin ollaan menossa takaisin sinne ja nyt tämä niin kuin reivataan sitä suuntaa Natossa kovasti. Suomihan ei koskaan, kyllähän meilläkin oli, mä muistan siitä, kun olin silloin upseerina, niin palvelin, niin kyllähän siellä oli niin kuin tavallaan, se oli hienoa. Just se, että oli vähän niin kuin sitä kakivaatetta päällä, niin se oli hieno olosta, mutta eihän me koskaan unohdettu sitä laajamittaisen hyökkäyksen torjuntaa, vaan se oli niin kuin aina Suomen armeijan ykkösprioriteetti kuitenkin. Ja tämä on semmoinen, mitä Natossa nyt ymmärretään ja arvostetaan, että me ollaan ylläpidetty sitä, mitä he ei ole ylläpitänyt. Podcastin tarjoaa mun oma firma pankkiarvio.fi. Tarvitsetko virallisen arviolausunnon asunnostasi pankkia varten? Pankkiarvio.fi on edullinen ja helppo palvelu tähän tarpeeseen. Täytä vaan omat tietosi ja lähetä isännöitsijän todistus. Arviolausunto kelpaa niin pankin lainaneuvotteluihin, verottajalle, perunkirjoitukseen kuin mihin tahansa tarpeeseen. Pankkiarviosta voit nyt myös tilata virallisen arvion omakotitalosta, mökistä, tontista, kokonaisesta asuntosalkusta, kerrostalosta, liikekiinteistöstä tai mistä tahansa erikoiskohteesta. Uutena tuotteena pankkiarvio.fiihin on lisätty ostoarvio-niminen palvelu, eli lähetä mulle ostettavan asunnon tiedot, niin kerron sulle yli 100 asuntokaupan kokemuksella, mitä asunnosta kannattaa maksaa ja saat minut puolellesi neuvottelemaan sun asuntokaupasta. Pankkiarvio.fi. Ja sitten tulee mieleen myös sekin, että silloinhan jos on uudenlaisia tarpeita kokonaan siihen
sodankäynnin varautumisen osalta, niin silloinhan myöskään ehkä puolustusbudjetteja ei pysty niin suoraviivaisesti vertailemaan, että jos me laitetaan euromääräisesti näin, mutta mitä se tarkoittaa käytännössä sen suorituskyvyn osalta, ja tästä niin kuin itsellekin on tullut, kun asiasta on lukenut, niin kuin aika hätkähdyttäviä huomioita siitä, että kuinka epäsymmetrisiä taas ne voi olla, että jos meillä maksaa jonkun tietyn aika kehittyneenkin droonin valmistaminen vaikka joitakin kymmeniä tuhansia, jolla voikin ottaa pelistä pois jopa hyvin käytettynä yhden kehittyneen tankin, joka taas maksaa vaikka miljoonia. Niin tavallaan tämähän muuttaa sitä koko niin kulutusrakennetta, mikä on optimaalista, että tämä on kyllä aika uuden edessä se tavallaan. Kyllä se näin on. Kyllähän sitä, ja ilmatorjunta, jos puhutaan siitä, että ohjukset maksaa miljoonia ja droonit maksaa jotain tuhansia euroja, niin onhan se niin kuin epäsuhta on valtava siinä, että eihän me voida ampua niin kuin Davidin lingolla alas niitä, eikä tietysti halutakaan, eikä se sitä varten olemassakaan se järjestelmä, mutta että meidän täytyy myös sitten mukautua siihen, että mikä Suomessa on ollut aina aika hyvä, että ollaan pystytty mukautumaan. Ja ollaan vähän niin kuin oltu ehkä sitä meidän vastustajaa, vihollista, Venäjää edellä tässä, että tavallaan miten me pystytään mukautumaan. Talvisodassa nähtiin se, jatkosodassa nähtiin se myös, ja toivottavasti sitten ei tulevaisuudessa tarvitse nähdä sitä, mutta jos sitä katsotaan, niin kyllä mä uskon, että me ollaan valmiita. Wahlroosin viisauksista pohdittiin, että puhuttaisiin kanssa tänään, niin mitäs ajatuksia? Mainittakoon, mä klippasin sen koko silleen, kun siinä oli ykkösaamussa. Ensin oli toinen vieras, sitten oli Wahlroos, sitten siinä oli välissä kaikkia puheita. Niin mä oon klipannut se tuonne kanavalle, mä voin laittaa sen tuohon kuvaukseen ja ruudulle näkyy. Niin jos haluaa aikaa säästää, niin voi katsoa siitä suoraan tiukasta noin Nallen asiat. Niin mitäs ajatuksia Nalle Wahlroosin mietteistä? No kyllähän Nalle ihan oikeassa oli. Nallen tapa puhua on se on jotenkin, mä tykkään jotenkin siitä, se on niin kuin semmoinen, hän sanoi suoraan sen asiat, mitä ehkä voisi enemmänkin Suomessa olla, että tavallaan se toimittajakaan ei ole aina niin kaikki tietävä, vaan kyllähän Nalle niin kuin aika hyvin se sanoi siinä, että mä katsoin, en ollut itse Suomessa silloin, kun tämä tuli, mutta katsoin sen siitä areenasta, niin että kyllähän Nalle on täysin oikeassa. Että mitä meidän pitäisi tehdä täällä, ja se ongelma, että kun me tehdään näitä uudistuksia, tällä hallituskaudella me ollaan tehty niin kuin perussuomalaiset, kokoomus ja tietysti RKP ja KD, niin isoja rakenteellisia uudistuksia, niin kuin työelämärakenneuudistuksia, sosiaaliturvauudistuksia, mutta kyllähän meiltä vielä puuttuu se, että eihän me niin kuin, se mitä Ruotsissa tehtiin parikymmentä vuotta sitten, niin kuin Nalle sanoi, niin perintövero pois, lahjavero pois ja Viron malli verotukseen. Se on aika hyvä kolmikko. Siitä lähdetään. Joo, senkin uhalla, että me vaikutetaan tämmöiseltä Nallen fanikerholta, niin onhan se sanottava, että kyllähän sanakirjassa voisi hyvin olla charmikas tai charmantti sanan kohdalla Nallen kuva. Ja probleema. Joo, ja hän on hyvin aseistariisuva parhaimmillaan ja hänen argumentaationsa on todella semmoista sekä viihdyttävää että tietysti myöskin osuvaa ja perusteltua. Mutta se, että onhan se totta, että me vähän niin kuin nyt vielä kaivattaisiin Suomessa, eikä ehkä niin vähäkään, niin kuin tuli siinä haastattelussa selväksi, sellaista isompaa signaalia. Että me tehdään nyt oikeita asioita, mutta se, että miten me saataisiin semmoinen voimakkaampi signaali, ja se voisi esimerkiksi olla se perintö- ja lahjaveron kertalaakista poistaminen. Siihen tietysti täytyy löytyä rahat jostain, mutta se on sitten tietysti arvovalintoja myös sen osalta, että ollaanko nyt tosissamme sen talouskasvun kanssa, että moni siitä puhuu. Mutta sitten mitkä on ne piristysruiskeet, mitkä siihen olisi löydettävissä. Henkilökohtaisesti mä itse koen, että se pitäisi olla semmoinen, sanotaanko, 3 verouudistuksen yhdistelmä, jossa yksi olisi tämä perintö- ja lahjaverotuksen poistaminen, ja sitten olisi tosiaan se meidän yritysveromallin uudistaminen. Siitähän on monet puhunut jo pitkään. Ja sitten kolmanneksi, ja tämä vaatii taas vielä lisää rahaa ja vielä lisää priorisointia, mutta se, mistä mä oon itse puhunut, eli se työssäkäyvien lapsiperheiden veroalennus, minkä pitäisi olla myöskin tuntuva. Ja nämä vaatisi musta useita miljardeja rahaa yhteensä, vähintäänkin sen ehkä 2. Ja se pitäisi jostain kaivaa, mutta on myöskin selvää, että tämmöinen verouudistus, jossa musta pitäisi olla nämä kaikki 3, niin sehän ei onnistu muuta kuin oikeasta pohjalta. Näinhän se on. Eikä se, mä en tiedä tarvitseeko sitä rahaakaan, koska sitten tämähän on niin kuin investointi. Se, että me haetaan sitä niin kuin
Tai siis, että me saataisiin investointia Suomeen, rahaa tulemaan sisään, kun nyt se lähtee pois. Tämähän on se ongelma. Niin kuin Nalle sanoi siinä hyvin, että jos me katsotaan vaikka mitä Irlanti on tehnyt. Irlantihan on aika lailla samanlainen niin kuin periferia kuin Suomi. Ei ihan yhtäläinen periferia kylläkään. Miten se Nalle sanoi, että me ollaan se bussipysäkki viimeinen bussipysäkki, niin just näin. Irlanti ei ehkä ole ihan viimeinen, mutta on sekin aika pitkällä siinä. Siellä ei ole oikeastaan mitään niin kuin luonnonvaroja, mutta nehän veti sen yhteisöveron alas ja lähti niin kuin aivan härskisti kilpailemaan sillä. Suomi ei lähtenyt tätä tekemään, niin kun sitä veroa vedetään alaspäin, niin sinne tulee pääkonttoreita Irlantiin ja sen jälkeen se verokertymä kasvaakin siitä, mitä se on ollut aikaisemmin. Se ei mene niin kuin lineaarisesti sillä, että isompi veroprosentti, niin sitten kertymä kasvaa, vaan se menee sillä, että kun saadaan enemmän sitä porukkaa, joka maksaa näitä veroja, niin pienemmälläkin prosentilla siitä tulee sitä kertymää lisää. Niin tässä niin kuin tavallaan Suomi on vähän ehkä, me ollaan tämmöisen lineaarisen matematiikan, tai miten se sanoisi, niin kuin tällaisen niin kuin vankeina tässä. Ja sen staattisuuden. Niin staattisuuden vanki, että jos me saataisiin oikeasti silleen, että me saataisiin kerrytettyä pääomaa, kapitaalia Suomeen. Nallehan sanoi sitäkin, että kysyttiin, että onko Suomi kapitalistinen. No, me ollaan markkinatalous, mutta eihän meillä ole kapitaalia, ei meillä ole niin kuin pääomaa täällä yhteiskunnassa. Niin sitä me tarvitaan tänne, että saada kerrytettyä sitä pääomia. Ruotsissa ne on tajunnut sen, että kapitalismia ei voi harjoittaa ilman kapitalisteja. Näin se Suomessa on. me ei ole tajuttu sitä. Just tämä, että ihmiset pohtii sitä, että onko meillä varaa keventää veroja. Mä vähän tähän kirjoittelin ylös, niin meillä on kuitenkin varaa jakaa maahanmuuttajille käteistä, maksaa EUlle miljardeja, lähetetään Afrikkaan diktaattorille fyrkkaa, rahaa Marttaliitolle, toki se on tosi pieni, mutta se järjestökenttä on valtava. Koskaan ei puhuta, kun näitä tehdään, että onko tähän varaa, vaan tämä on velvollisuus ja pakko. Niin miksei meillä ole koskaan velvollisuus ja pakko keventää vaikka työssäkäyvien verotusta tai tehdä oikeasti kunnollisia verouudistuksia, niin kuin vaikka tämä lahja- ja perintövero. Ja sitten oli älyttömän hyvä pointti, mitä Nalle sanoi, mä en ole sitä koskaan miettinyt, kun on joku nuori raha, 35V, miljonääri, niin sitten ei sitä kiinnosta se perintö- ja lahjavero, mutta jos on 65-vuotias, joka tykkää Suomesta ja haluaisi asua täällä, eikä vaikka Espanjassa tai Ruotsissa, niin se on tosi iso juttu. Se suhteellinen osuus on niin valtava iso. Joo. Se oli hirveän hyvä pointti. Ehdottomasti tästä oli musta hauska kohta siinä haastattelussa, kun Nalle jonkunlaisen ehkä kokemusasiantuntijanakin totesi, että rahaa on vaikka kuinka paljon. Viitaten siis siihen, että kyllähän Suomessa on niitä pääomia ja jonkun verran sitä vanhaa rahaa, mutta se probleema on se, että jos meillä on tämmöinen verojärjestelmä, niin me jatkuvasti karkotetaan pois niitä ihmisiä ja unohdetaan, että me toimitaan myös kansainvälisesti kilpailussa niin kuin veroympäristössä, missä on nykyään pääomien vapaan liikkuvuuden myötä aika helppo ottaa ja lähteä. Että sekin on vaan semmoinen tosiasia, mitä tavallaan vastaan ei auta määränsä enempää kiukutella poliitikkona, että siitä voi pitää tai ei, mutta se pitäisi niin kuin hyväksyä. Se on juuri näin. Mutta sitten toinen asia liittyen siihen perintöverotukseen, niin totta kai on selvä, että niin kuin veroissa ylipäätänsäkin siinä järjestelmässä, mikä me ollaan rakennettu, niin ne ihmiset, keillä on absoluuttisesti eniten rahaa, niin he toki maksaa myös eniten veroja. Mutta sitten helposti unohtuu se, että musta perintöverotus, siis siihen nähden, että sillä kerättävä verotuotto, joka on se noin miljardin luokkaa muistaakseni vuositasolla, niin siihen nähden se on musta tosi epäoikeudenmukainen vero, koska eihän se koske vaan rikkaita, siis se oikeasti rikkaita, vaan se koskee aika lailla jo keskiluokkaisesta kotitaloudesta tai perheestä ylöspäin. Ja itse asiassa mä oon ajatellut se myös niin, että perintöverotus, niin se on itse asiassa myös tavallaan vero yhdestä näkökantista niin kuin perheellisiltä ihmisiltä, ei-perheellisille ihmisille. Siis koska sehän on nimenomaan niin kuin lapsille tuleva verorasitus. Että jos sä tässä Suomen mallissa, missä maksat kaikesta jo valmiiksi mielettömästi veroa, ja moni siis kerryttää sitä varallisuutta juuri siinä tarkoituksessa, että sulla on vaikka useampia lapsia, sä haluaisit kaikille jättää jonkunlaista taloudellista turvaa. Siis sen takia sä oot tehnyt sitä työtä ja kerryttänyt varallisuutta. Niin sit siitä vielä ikään kuin valtio tulee sen perheyksikön väliin. Ja tästähän on maksettu jo verot niistä rahoista silloin, kun ne on tullut. Ja nyt maksetaan niin kuin toistamiseen. Niin. Että se niin kuin kaksinkertainen verotus, se jotenkin mä en ymmärrä, että ei se ole oikeudenmukaista. Mutta mun kysymys vaan retorisesti tähän loppuun on se, että niin kuin valtio, joka tällä tavalla niin kuin tulee kukkona tunkiolle sinne siis perheen niin kuin asioihin,
Siis haittaa sitä, että vanhemmat eivät voi omia lapsiansa auttaa. Siis tähän koskee myös lahjaveroa. Koska nythän se ongelma on se, että vaikka olisi vanhemmilla varallisuuttakin jonkun verran, voisi antaa jotain pientä tukea siinä vaiheessa, kun oma jälkikasvu saa vaikka ensimmäisiä lapsiansa ja niin edelleen. Niin tämähän kaikki ikään kuin on semmoinen niin kuin epäkannuste siis siihen, että perheissä me kannustettaisiin ikään kuin perheitä huolehtimaan paremmin niin kuin toisistaan. Ja puhutaan jostain perheyrityksistä ja tämmöistä jatkuvuudesta siinä, niin se tehdään niin kuin mahdottomaksi. Tai vaikka ihan niin kuin maatalousyrittäjä, jolla on niin kuin se maatila ja sitten se pitäisi vaihtaa sukupolvenvaihdos tehdä siinä, niin sitten siitä maksetaan niin kuin veroja siitä, että miten niin kuin tämä maaomaisuus ja muu niin kuin vaihtuu, niin mä en niin kuin jotenkin ymmärrä sitä ollenkaan. Mä en tiedä, näettekö te joskus oli hetki sitten Suomi X:ssä oli tämä, että maailman vanhin hotelli, 52 sukupolvea, jostain vuodesta 1050 jälkeen Kristuksen. Näettekö te sitä? En nähnyt. Miettikää, että Suomessa tämä hotellirakennus olisi, tai toki se on varmaan vähän muuttunut siinä matkalla, mutta se olisi verotettu 52 kertaa siinä välissä. Niin. Ja sitten se oli hirveän hauska, mitä Nalle sanoi siinä, että kun tämä juontaja kysyy, mikä hänen nimi on, Seija. Seija kysyy, että onhan meillä näitä iloisia veronmaksajia. Sitten mä näin, kun Nalle tulee sellainen pieni hymy, ja sitten hän on silleen, että niin, jos mä näitä nyt tässä lasken, niin heitä on noin 3. Ja jos mä oon ihan rehellinen, mä joudun tästä nyt vaikeuksiin, niin he kaunistelevat sitä asiaa. Ja niitä on paljon enemmän, jotka muuttaa vekeä eikä tykkää tästä. Että ei tämä nyt ihan kestä päivänvaloa. Ei kukaan maksa iloisesti veroja. Maksatteko sitä iloisesti veroja? No ei kukaan maksa iloisesti. Kukaan maksa. Ei. Suomi on siinä mielessä poikkeuksellinen maa maailmassa, että meillähän ne verotulot ei mene niin kuin eliitin taskuihin suoraan, mitä aika monessa maassa valitettavasti käy. Että kyllähän meillä niin kuin tavallaan se veronmaksu tai se valmius siihen veron maksamiseen on sitä kautta parempi, että me tiedetään, että okei, sillä niin kuin kustannetaan peruskoulua ja terveydenhuoltoa ja muuta. Mutta sitten kun kysytään sitä, että pääseekö esimerkiksi niin kuin kunnalliseen terveydenhuoltoon nyt tai tähän hyvinvointialueiden terveydenhuoltoon, niin jos sinne ei kukaan pääse, vaan joudutaan kuitenkin niin kuin maksaa se, niin minkä takia me maksaa niitä veroja? Tähän moni kysyy, mutta meillä ehkä se Suomessa veronmaksuvalmius ja niin kuin semmoinen halukkuus on kuitenkin kovemmalla tasolla kuin tuolla jossain sitten ihan etelässä. Mutta eihän sitten kukaan siltikään veroja ilokseen maksaa. Ei todellakaan. Siinä oli myös hauska, vitsi monta kohtaa. Mä kirjoitin tähän ihan ylös. Yhteensä tuli 26 kohtaa, 29 kohtaa. Ei varmaan käydä näitä kaikkia, tulee pikkusen pois, kun mä luen näitä tästä. Mutta siinä oli ihan älyttömän hauska se kohta, että aina kun tulee pienikin tämmöinen positiivinen signaali, niin toimittajat on ihan fiiliksissä kertomassa, mikä on varmaan hyvä, mutta sitten reaalimaailmassa ei tapahdu mitään hyvää. Niin. Sitten se rapauttaa luottamusta ihan älyttömästi tuohon kaikkeen. Ja sitten oli tämä, että Orpon kivapuheet, niin puhutaan niin kuin, että kaikki on tosi kivaa, yritykset on fiiliksissä, kaikki on hyvää. Mutta Nallen mukaan se ei ole niin kuin totta. Niin. Ja me tarvittaisiin sitä oikeat reaalimaailmaa. Kyllähän se niin on, että se semmoinen oppositiohuuto, että kaikki on niin kuin kauhean huonosti ja synkistellään, niin ei siinäkään mitään järkeä ole. Eihän tarvitse niin kuin maalata piruja seinälle niin kuin ihan välttämättä. Mutta kyllähän se nyt, fakta on se, että Suomessa, ja me ollaan tässä niin kuin kaikki poliitikot, ei vaan minä ja Onni, vaan ihan kaikki, jotka siellä eduskunnassa istutaan, niin me ollaan ihan yhtä syyllisiä tähän. Kyllähän se niin on, että meillä on nyt ollut 18 vuotta käytännössä nollatalouskasvu. Me ei olla toivuttu finanssikriisistä 2008-2009, toisin kuin meidän verrokkimaat Euroopassa on toipunut siitä. Ja syy on se, että me ei olla kyetty toimeenpanemaan niitä rakenneuudistuksia, mitä meidän verrokkimaissa on tehty jo parikymmentä vuotta sitten. Ruotsissa, Tanskassa, Saksassa. Niin kuin Marinin hallitusta voidaan syyttää siitä, että, ja ihan niin kuin hyvin perustein, että lisättiin kustannuksia. Okei, koronakriisi, se oli tietenkin, ja sitten tämä Ukrainan sota eskaloituminen, totta kai lisää kustannuksia, siihen piti laittaa rahaa. Ja tämä hyväksyttiin, niin kuin mekin hyväksyttiin meidän puolueet, mutta eihän se jäänyt niin kuin siihen. Nythän VTVn raportti tuli siitä just ulos, että sieltä lisättiin näitä niin kuin rakenteellisia kustannuksia, siis jotka menee niin kuin jatkoon. Ei vaan niin, että pistää niin kuin rahaa tähän nyt tällä hetkellä, vaan se, että ne tulee niin kuin pysyviä kustannuksia. Niitä lisättiin ihan valtavasti. Kyllähän sitä voidaan kritisoida, mutta ei se pelkästään Marinin hallituksen kanssa syytä ollut, vaan kyllä me ollaan kaikki niin kuin eduskuntapuolueet yhtä syyllisiä siihen, että me ei olla kyetty tekemään niitä rakenteellisia uudistuksia. Ja tästä se johtuu, että jos me oltaisiin pienikin talouskasvu saatu aikaan tämä parikymmentä vuotta, 12 vuotta, niin meillä ei olisi mitään niin kuin kestävyysvajetta nyt. On, ja Nalle sanoi hyvin kanssa, että 18 vuotta kun on nollakasvu,
niin se, että siitä ekat 5 vuotta voisi oikeasti selittää sillä, kun Nokia lähti, mutta mikä tahansa vähänkin fiksu markkinatalousmaa saa resurssit uudelleen allokoitua, anteeksi hieno sivistyssana, saa resurssit uudelleen allokoitua silleen, että meillä olisi sen jälkeen voisi olla hienoa. Ja sitä sanoo kans, tosi hauskasti, ja mitä sä niin sanoit aikaisemmin, että me ollaan ihan kuin Nallen fanikerho, mutta eikö me olla vähän? No siltä osin, kun Nalle puhuu pelkkää asiaa. Niin munkin mielestä. Niin. Ja sitten Nalle sanoi hauskasti, että tätä nyt ei varmasti koske teitä, tai ainakaan toivottavasti, ei se koske. Että Suomea ovat johtaneet idiootit. Aikaisemmin. Ja sitten Nalle ei yhtään perääntynyt siitä, vähän sanoi, että ensinnäkin puhuin englanniksi, ja toiseksi, niin mä voin puolustaa sitä vaikka kuinka paljon. Tässä on syyt. Hän sanoi nämä 2. Kataisen hallituksen sosiaalidemokraattinen ohjelma, joka oli ennen kaikkea Eero Heinäluoman porukoiden agitoima. Ja sitten, tämä oli hauska, Marinin 4 standardipoikkeamaa järkevästä tehty politiikka. Ei tässä on vähänkin laskenut lukiossa pitkää matikkaa, niin ihan käsittämättä. Se on aika pitkä se 4 standardipoikkeamaa. Joo, ja mitä on niin? Niin siis mä olin itse asiassa mainitsemassa sun esiin nostamaa huomiota siitä, että vaikka on niin, että varmaan Atte on oikeassa siinä, että kaikki on enemmän tai vähemmän yhtä syyllisiä, niin kuitenkin jos hiukan niin kuin perehtyy siihen tilastoon, että se 2011 hallitus niin aika erikoiseen vaiheeseen mietti, että siitä justiinsa tultiin finanssikriisistä eteenpäin ja oli tilanne päällä monessa mielessä, niin silloin vielä sementoitiin sellaista kulurakennetta, johon ei enää missään nimessä ollut varaa. Näin on. Ja ikään kuin elettiin sitä 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen jakovarameininkiä. Ja sitten tietysti siinä välissä oli Sipilän hallitus, jossa perussuomalaiset esimerkiksi oli mukana. Sitten me heitettiin pois, koska ei maahanmuuttopolitiikan tiukennukset ja ehkä tietysti henkilökemialliset asiat sitten maistunut. Ja sitten perussuomalaiset on nyt tässä hallituksessa, joka tekee ennätysmäiset säästöt. Niin sen verran mä haluan niin omaa kuppikuntaani puoluettani puolustaa, että ehkä siinä on niin asteeroja, että ketkä on ollut tekemässä minkälaisia ratkaisuja. No okei, sanotaan, että perussuomalaiset on vapaat tästä. Ainoat, jotka on vapaita, on perussuomalaisten Liike Nyt. Joo. Jotka on en mäkään ehkä menisi noin pitkälle, että mä vaatisin täyttä vastuuvapauslauseketta, mutta mä sanon, että on niin asteeroja siinä, että minkälaisia. Ajatellaan nyt vaikka sosiaalidemokraatteja. He kuitenkin pääministeripuolueena teki Rinteen Marinin hallituksessa tosiaan tämän niin kuin aivan poikkeavan viritelmän tilanteessa, jossa oikeastaan oli kaikille jo selvää, että nyt pitäisi viimeistään tehdä niitä rakenteellisia uudistuksia ja säästöjä. Ja sitten he oli tosiaan siinä 2011, oliko se Sixpack vai mikä se olikaan? Olihan se kauheata, kun siinä oli kokoomus ja vassarit samassa hallituksessa. Ja mä olin silloin itse upseerina, palvelin. Ja kyllä mä mietin silloin jo, että onko tässä mitään järkeä, että mulle tuli iso palkankorotus. Siis kaikille, jotka oli niin kuin julkisella puolella töissä, niin saatiin isot palkankorotukset. No hienoa, joo, kiva. Kyllähän se otettiin vastaan mielellään, mutta mä mietin silloin, ja aika moni muukin mietti siellä joukko-osastoissa, että mitä ihmeen järkeä tässä on. Että nyt on niin kuin taloustilanne on tällainen, näin kaoottinen, ja me saadaan niin kuin palkankorotus. Varmaan siellä oli joku tämmöinen elvytysajatus ja tätä, mutta että niin kuin, sit kun elvytettiin, eikä se vaan lähtenyt niin kuin elpymään, niin rakenteelliset uudistukset siinä puuttu silloin. Muistatteko te, ole hyvä, ei ole tarkoitus puhua päälle, muistatteko te se niin kuin joku ohjelma se oli, missä oli aivan superhyvä toimittaja, kun se tivasi Marinilta, että miksi se ylimääräinen miljardi? Muistatteko te sen? Kuntasektorilla. Että kunnilla annettiin niin kuin 2 miljardia, vaikka 1 olisi riittänyt. Että miksi annettiin 2? Sitten Marin lähtee vastaan ohi. Sitten se toimittaja joku 3 kertaa tivaa, niin että Marin oikeasti suuttui siinä. Se on ihan älyttömän hyvää, tuommoista kaivattaisiin lisää. Niin kaivattaisiin. Ja vastaavasti se toimituksen eilen, mikä tämä Seijan sukunimi on? Vaaherkumpu. Joo, Vaaherkumpu. Niin mun mielestä hän katsoi Vaaruusia tietyllä tapaa vähän ihaillen. Tulkitsitteko te samaa? Mun mielestä hän katsoi silleen vähän niin kuin rakastunut teinit. Silleen ujosti. Niin, en tiedä. Ehkä hän oli myös vähän sillä, että hänellä ehkä vähän loppui eväät siinä Nalleen vastaan, että ei oikeasti ollut, se oli hyvä, kun Vaaruus käänsi sitä kysymyksiä, että no miten tämä niin kuin metsässä, että oletko itse kävellyt. Sitten se oli niin kuin, minä en vastaa täällä nyt kysymyksiin ja kääntyikin se toiseen suuntaan. Että se Elon Musk vielä esiin, kun se BBC-haastattelu, aivan loistava, mä laittaa senkin tuohon linkkeihin, niin hän kysyy BBCltä kysymyksen, että miten onko BBC ollut joskus väärässä. Sitten se vaan sanoo se toimittaja, että eihän vastaa tästä kysymykseen, että tässä ei ole kyse BBCstä. Sitten Musk vaan vastaa, että sä luulit, että ei ole. Niin samalla tavalla, niin mun mielestä on ihan hauska kysyä vastaavasti kysymyksiä Yleltä. Olet lämpimästi tervetullut tilaamaan Kuuntelijapodcastin YouTube-kanavan jäsenyyden vaan muutamalla eurolla kuussa.
Klikkaa videon alta, liity painiketta, niin tuet samalla podia. Tätä kynnysrahaa vastaan saat kuunnella kaikki jaksot etukäteen heti editoinnin valmistuttua. Pääset mukaan meidän salaiseen WhatsApp-ryhmään, saat halutessasi oman nimesi videolle jokaiseen podcast-jaksoon ja paljon muuta. YouTuben jäsenyystulot käytetään kokonaan tämän podcastin kehittämiseen, jos ja kun kasaan jää YELin ja Yle-veron jälkeen yksinyrittäjälle ylipäätään yhtään mitään. Hyvin asiattomana loppukaneettina mainittakoon, että Yle-verosta kuuntelijapodcastin YouTube- ja Patreon-jäsenyydet eroavat niin, että jäsenyys on vapaaehtoinen ja edullinen. Klikkaa videon alta, liity painiketta. Mun mielestä on ihan hyväkin, että tuollaisessa haastattelussa, jossa haastateltava ei ole sillä tavalla poliitikko ja poliittisessa vastuussa, niin ei tarvi ollakaan ihan niin tiukka piponen. Ja siinä oli niin kuin hyvä tunnelma siinä haastattelussa. Mutta se, mikä on musta kyseenalaisempaa, on se, että kun siellä Ykkösaamussa on käynyt esimerkiksi Lindmania ja sitten Minja Koskela taisi olla viimeksi, niin se oli fanitapaaminen. Kyllä sitten niinku poliitikkojen kanssa minusta voisi edes kysyä sellaisia kysymyksiä, joita perustellusti kansalaiset ehkä kyseisiltä henkilöiltä odottaa kysyttävän. Se on totta. Et siinä mielessä pieniä risuja myöskin ehkä Yleisradion suuntaan tästä. Mutta. Tulee vähän Leif Salmeen ja ikävä. Salmeenhan oli taistolainen itse. Hyvinkin kuka on Leif Salmeen? Kerrotko meille nuoremmille? Siis tämmöinen Yleisradion toimittaja, hyvin taistolainen, hyvin vasemmistolainen, mutta Salmeenilla oli se hyvä puoli, että hän ei päästänyt ketään helpolla. Ei myöskään niitä omia niin kuin tavallaan samaa poliittista ajatusmallia edustavia ihmisiä, vaan hän oli kaikille niin kuin yhtä tiukka. Ja tämmöistä niin kuin jotenkin toivoisin, että siinä olisi vähän, että ei tulisi sellaista kuvaa, että fanitetaan jotain. Tai niin kuin, onko Minja Koskelalta kysytty, nyt mä en ollut tämän viikon, olin siellä Yhdysvalloissa tosiaan, niin kuin sanoin tuossa, niin ulkoasiainvaliokunnan mukana. Mutta onko niin kuin vasemmistoliitolta vaadittu vastauksia siihen, että onko vasemmistoliitto sitoutunut ihmisoikeuksiin ja yhdenvertaisuuteen edelleenkin? Kun heidän nuorisojärjestön puheenjohtaja sanoi, että Suomi ei saisi olla turvallinen paikka israelilaisille turisteille. Törkeät. Ja nyt sitten niin kuin tällaista antisemitismia, rasismia ja sitten Minja Koskela puheenjohtajana vaan silleen väistelee ja hänen annetaan niin kuin sallitaan väistellä. Onko kukaan vaatinut vastauksia sieltä? Mennyt niin kuin sinne soittaa sitä kotiovea, niin kuin joskus sanottiin, että voidaan mennä sinne ihan niin kuin kotiovelle ja kysymään, että ootteko te nyt niin kuin sitoutunut tähän, että onko vasemmistoliitto, hyväksytäänkö rasismi, antisemitismi vai ei? Niin onko tällaisia niin kuin vastauksia vaadittu heiltä? Mä en ainakaan nähdä, että olisi. Joo, siis Salla Vuorikoski, Helsingin tutkiva journalismin esimies, sanoi, että voi mennä ovelle. Mutta ei ole kukaan mennyt ovelle, että ne ovet ovat eriarvoisia. Mitä Onni olit sanomassa? Niin, siis se, että kai tässä vaan Atteja briefatakseni, kun on ollut USAssa käymässä, niin viime viikollahan Koskelalta saatiin tiristettyä joku vastaus, että oli harkitsemattomia kommentteja. Ai nyt on saatu joku vastaus, okei. Antti voi tsekata sen, mutta se, että kyllä sitä kauan kesti sitä kuurupiiloa. Ja on ihan selvä asia, että esimerkiksi perussuomalaisten kohdalla, kun jonkun pihtiputaan niin varavaltuutetun varahenkilön lausuntoja aletaan kaiveleen, niin siinä ei anneta siis edes yhden päivän rauhaa puolueen puheenjohtajalle. Tarvitaan ministeritason kommentit kaikilta ministereiltä, joiden täytyy kirjallisesti irtisanoa ja pyytää anteeksi. Omasta, että puolueensa, että tämän nuorison puolesta. Ja sitten katsotaan, että minkälaisia kravattia jollain niin kuin Vilhelm Junnilla on kaulassa. Vilhelm Junnilla on hyvä ystävä ja hänhän on eduskunnan antisemitismin vastaisen työryhmän sihteeri, että hän on niin kuin ei nyt missään tapauksessa ole antisemiitti, siis juutalaisvihaaja, mutta kyllä niin kuin aika pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdään niin kuin ihan toissijaisista jutuista. Mutta sitten kun kyse on vasemmistoliitosta, niin sitten on niin kuin. Mutta siitä näkyy taas, tämä on ehkä toinen näistä meidän lempiaiheista, tai niitä on tietysti montakin, mutta median valta. Siis mä ajattelin maahanmuutta. Niin no, sitä se olisi ollut toinen. Sä tulossa siihen. En ollut tulossa, mutta siis arvasin, että se on se toinen lempiaihe. Mutta siis tämä median valta ja median puolueellisuus, mikä on sitten se toinen lempiaihe. Niin sehän näkyy juuri tässä, että kun mediahan pystyy toimimaan just tämmöisissä vähän niin kuin kohutilanteissa tai semmoisissa tilanteissa, missä on ainakin tämmöinen kohun siemen. Niin se on se median valta, että siellä jopa yksittäiset toimittajat halutessaan, ne voi alkaa vaan kirjoittelemaan niitä juttuja. Vaikkei siinä olisi mitään semmoista uutta kehitystä tai vaikka olisi kuinka pieni tahansa se uusi kehitys, ne pystyy luomaan sitä julkista painetta sillä, että tehdään 10 juttua jostain asiasta. Ja sillä tavalla tietysti voidaan ajatella, että pakotetaan myös poliitikot reagoimaan, antaa lausuntoja ja niin edelleen. Mutta
jos media toimii aivan toisella tavalla tällaisessa, että esimerkiksi jonkun puolueen kohdalle tuleva tämmöinen tilanne, niin sen annetaankin vaan olla. Siis että ollaan radiohiljaisuudessa. Joo. Eli media menee, tavallaan jos ottaa kyynisen tulkinnan, media menee mukaan sen vasemmistopuolueen maineenhallintaoperaation sillä, että ei nyt tehdä tästä mitään numeroa. Ja tämähän on jo tapa painella peukaloa sinne vaalle. Tämähän on siis vaalivaikuttamista, tämä on poliittista vaikuttamista, koska tämä vaikuttaa tietysti puolueiden suosioon, mikä vaaleissa sitten ulosmitataan poliittisena valtana. Kyllä, ja jos Wilhelm Junnilan pesukarhukravatti, olihan se Junnila, joo. Jos Junnilan pesukarhukravatilla oli kaikki ne mesimäärämerkitykset, äärioikeisto, natsimerkitykset, mitä on, niin silloin se tarkoittaa, että korona-aikana Sanna Marinin kurkipaidalla on myös merkitys. Ja X:stä luin silloin, että se tarkoittaa sitä, että tämä on merkkinyt Klaus Schwabille, että täällä on tämmöinen nouseva kurki, että minä olen valmis niin kontrolloimaan minua. Silläkin on joku merkitys. Silloin se tarkoittaa mun mielestä huurusta, mutta jos sillä pesukarhukravatilla on merkitys, niin silloin Sanna Marinin kurkipaidallakin on merkitys. Mä olen sitä mieltä, että mainittakoon, että ei välttämättä ollut. Niin. Tai mikä on tämä mun punaisen kravatin merkitys? No se on tietysti republikaanien punainen väri. Niin, sä oot trumpilainen. Mutta mä oon värisykä. Niin mulle tää voisi olla vihreä tai ruskeita. Tää on magalaista nyt. Tää on nyt ihan maga-meininki. Joo. Aivan. Valehtelisin, jos sen tekisi sitä tietoisesti. No näin mä kuvittelin, mutta ehkä se tästä näkyy sen, että kyllähän siitä on tehty siis Tampereen yliopiston tiedotusoppilaitoksen opiskelijoiden, jotka siis kouluttautuu, joita koulutetaan journalistiksi, niin kyllähän siellä tehtiin tämä kyselytutkimus aikanaan. Ja kysyttiin, että mitä puolelta äänestät? No punavihreitä, siis vihreitä vasemmistoliittoa. Ja sitten toinen kysymys oli se, että onko tärkeämpää, että toimittaja raportoi niin kuin sen, mikä on todellisuutta, mikä on totuus, vai se, että pyrkii vaikuttamaan siihen, että miten niin kuin maailma tulisi paremmaksi. Ja iso osa vastasi, että tärkeämpää on se, että pyrkii vaikuttamaan siihen, se aktivismi, että pitää parantaa maailmaa. Ja silloinhan toimittajasta tulee ikään kuin aktivisti. Ja se, että tavallaan se ei olekaan enää journalismia, vaan se on aktivismia, se toimittajan työ. Ja tämä on aika iso ongelma tässä. On, ja se Wahlroos sanoi myös siitä, että myös tämä Luonnonvarakeskus on hyvin ideologista porukkaa. Mä nyt vapaasti lainaan häntä, kukin katsokoon saastelu itse, enkä halua laittaa sanoi hänenkään suuhunsa. Niin, että se meni näin, että viherpiipertäjät ja luke, jotka saavat metsät päästölähteeksi, kun ne ovat Ruotsissa nielu. Niin miten se on mahdollista? Samoilla leveyspiireillä, Suomessa on suhteellisesti enemmän metsää kuin Ruotsissa, niin että samoilla leveyspiireillä saadaan eri tulos. Niin kyllähän fakta on se, joka niin kuin ymmärtää sen terveellä järjellä, että jos metsät kasvaa enemmän kuin niitä hakataan, niin silloinhan sinne sitoutuu nimenomaan sitä ilmakehän hiilidioksidia yhteyttämisen kautta. Eli se, että niin kuin kasvithan yhteyttää, käyttää hiilidioksidia hyödykseen, tuottaa happea ja sitten sokereita sinne ja se kasvi, niin kuin puut ja kaikki viherkasvit kasvaa tätä kautta. Mutta kun tämä oli tämä maaperä nyt, joka vapauttaa. Joo, tästä niin kuin, no katsotaan NASAn tutkimuksia. Vai onko nyt niin, että NASAkaan ei ole enää niin kuin luotettava lähde? Riippuu, mitä se on kertonut. Ilmeisesti näin. Eli jos NASA katsoo, että Suomi sitouttaa enemmän hiilidioksidia kuin päästää satelliittimittausten kautta ja miten he sitä mittaakaan, niin se ei vaan niin kuin tälle ideologiselle porukalle kelpaa. Vaan tämä on vähän sama juttu kuin silloin Euroopan parlamentissa, kun sanottiin, että Suomi hoitaa huonosti metsiä. Kun siellä kävi nämä meidän mepit, valitettavasti kokoomuksessa Sirpa Pietikäinen oli siinä mukana, puhumassa, että Suomi hoitaa huonosti metsiä, että me ei ole osata hoitaa näitä. Sanoko näin? Ne kävi siellä pitkin käytäviä puhumassa tällaista. No totta kai sitten Euroopassa, eihän kukaan tunne, miten Suomessa metsiä hoidetaan siellä. Niin nehän uskoo, että jos suomalaiset sanoo näin, niin se varmaan pitää paikkansa, kun mehän se tiedetään. Niin kuin täysin edes vastuutonta politiikkaa tekemistä tommoinen, että ja niin kuin tässä nyt sama tässä hommassa, että eihän suomalaiset metsät ole mitään niin kuin päästölähteitä, vaan nehän on nieluja. Kyllähän se nyt ymmärretään, jokainen meistä ymmärtää sen. On, ja tämän viikon jaksossa mulla on vieraana edustaja Hannu Hoskonen. Ja kun Grokilta kysyin, että kuka on Hannu Hoskonen, niin hän tituleerasi suoraan tämä Grokki, tai mä viittaan Grokkiin hän, mutta hän tituleerasi näin, että X:ssä kehutaan Hoskosta ainoaksi suoraselkäiseksi ja rehelliseksi kokoomuslaiseksi. Ja Hoskonen puhui sitä, että keskustalaiseksi. Niin. Ja keskustalaiseksi, joo, anteeksi. Ja Hoskonen puhui just siitä, että jos haluat metsiä monimuotoisuutta, niin on hienoa, että siellä on vanhoja metsiä, sitten siellä on nuoria metsiä, siinä on jotain siltä väliltä, siellä on niin kuin niittyjä, siellä on kaikenlaista muuta. Kaikenlaista. Koska jos me jätetään kaikki suojeluun, niin sitten siitä tulee semmoinen hajoava kuusimetsäräme. Kaikki, jotka on kävellyt kuusimetsässä, niin. Hämähäkiseittiin, saat vetää sieltä joku sieni siellä täällä. Siellä on paljon kuin kuhisee avohakkuussa. Siellä on sammaleita ja jotain niin kuin näitä, mitä ne on, ketunleipiä, se kasvaa ja saniaisia ja se on kyllä aika masentava semmoinen
vanhemmat. Hoskonenhan on meidän kanssa perustuslakivaliokunnassa ja hän on kyllä, se on hauska kuulla sitä Hoskosen puheita, kun tuntuu, että siinä on niinku semmoinen terve järki puhuu silloin, kun Hoskonen ja ihan sairaan hauska tyyppi. Joo, mun mielestä hauska. Superhauska. Joo. Pois lukien tietysti teidän jaksot, niin se on ollut yksi viihdyttävimpiä jaksoja, mitä mä oon tehnyt istua siis tässä ja kuunnella. Mun työ aika pitkälti kuunnella, niin aika meni aivan siis salamana. Kukin päättäkö itse, miten onnistuttiin, mutta... Joo. Ja Hoskonen tuo just niin kuin mä sanoin, semmoinen terveen järjen näkökulman, aina kun hän avaa suunsa, niin se on jotenkin hauska kuulla sitä. Tai voisi tämmöisen nopean välikysymyksen kysyä, niin mitä tekoälyä käytätte, jos käytätte? ChatGPT:tä vai Grokkia vai? Mä käytän ehkä eniten Grokkia kyllä itse. Joo, itsekin tulee käytettyä sitä. Grok on hyvä, kun pyrkii totuuteen vilpittömästi. Ja se on hyvä. Ja sitten nyt tuli Yleltä joku uutinen, että miten se menikään tarkalleen, että Elon Muskin XAIin Grok saa nyt niin kuin jonkinlaisia vihapuhesyytöksiä. Että Grokki on niin, jos te luitte sitä, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä on varmaan jotain aika siistiä. Suosittelen kaikkia käyttää kyllä Grokkia, että se on ihan loistava. Minkä lisäksi, jos kysyt Grokilta, että se oli ainakin, tai näin, jos kysyt ChatGPT:ltä, kerro vitsi Trumpista, tosi helposti, kerro vitsi Bidenistä, ei pysty. Mutta Grokki kertoo vitsit molemmista. Okay. Jos haluaa, niin se on aidosti myös, jos uskoo tasa-arvoon, niin Grokki on tosi hyvä. Tuleeko vielä jotain mieleen? No ei kai tässä oikeastaan mitään, että aika hyvin katettu. Kyllä mä sitten alle niin kuin 3 pointtia, että seuraavaan hallitukseen, jos me ollaan vaikka Onnin kanssa siellä niin perussuomalaiset kokoomus, niin ei mua haittaisi yhtään, mutta että perintövero pois, lahjavero pois, Viron malli yritysverotukseen. Siinä on se aika hyvä lähtökohta. Joo, mä laittaisin sinne vielä tosiaan reilut veronalennukset työssä käyville lapsiperheille. Lyödään se vielä sinne, niin eiköhän se sitten ala Sitten voidaan alkaa hioa siitä kompromissia. Joo. Ihan totta. Kiitos tosi paljon keskusteluista. Oli taas kerran tosi hieno. Kiitos. Ja jos kuulijoissa et pidä veronmaksusta, eli et ole iloinen veronmaksaja, niin kanava pitää tilata ja heittää Spotifys 5 tähteä ja seurata Spotifyssa. Muista tilata Kuuntelijapodcast YouTubessa ja heittää Spotifyssa 5 tähteä. Nähdään taas seuraavan jakson parissa. Se on moi.